Kerttu kutoselta. Mä oon Venla kutoselta. Ja me ollaan aloitettu ykkösluokalla. Rytmikerho. Mulla on jäänyt mieleen parhaiten esitykset, räpit ja... Ystävyysasia oli kovin tärkeä, ei elämässä olis muuten mitään järkeä. Studio, kun me oltiin äänittämässä. Futispäivä tänään ja samanlainen huomee. Mä söin tänään evät, ne oli tosi hyviä. Tosi hyviä. Tosi hyviä. No esitykset ja sit kaikki ne valorumpujutut. Ja mä oon nelosella. Mä oon Aada ja mä oon nelosella. Mukavinta on ollut soittaminen ja sitten kun ollaan menty kaikki eri paikkoihin soittamaan. Joulujuhla, kun me soitettiin Aadan kanssa siellä lintupillejä. Peruskiven muuraukseen ämpäreillä ja kapuloilla. Frans, neljänneltä luokalta ja mä oon harrastanut rytmikerhoa ykköseltä asti. Mä oon tykännyt eniten esityksistä. Mä oon Elsa 4D:ltä. Moi, mä oon Nea ja mä oon kakkosluokalla. Mikä teillä on jäänyt mieleen rytmikerhosta parhaiten? Se varjoteatteri. Talvisen metsän. Mulla on jäänyt semmonen putkiesitys. Mä oon Sofia 4. luokalta. Mikä sulla on jäänyt mieleen rytmikerhossa? Äänitykset. Se on sydämen muotoinen. Joku miettii, että kannattaisiko lähteä rytmikerhoon, niin mitä te sanoisitte? Mun mielestä kannattaa, jos on musikaalinen ihminen. Kyllä kannattaa ja ei tarvitse olla musikaalinen, jos vaan tykkää musiikista vähän. No, täällä oppii kaikki uusia rytmejä soittaa kaikki uusia soittimia. Kannattaa tulla rytmikerhoon, siellä on kivaa ja hauskoja juttuja. Joo, täällä on tosi hauskaa. Täällä tehdään paljon erilaisia juttuja. Kannattaa tulla rytmikerhoon. Tule mukaan rytmikerhoon. Kiitos. Hyvä.